Mikä on autokriteetti? Auktoriteetti on valtaa. No, äiti ja isi on köyhiä. Sano, että se johtuu jostain lamasta tai jotain. Opettajien silmät ei näe kaikki. Pojat, mitä on sanottu lumipallojen heittelystä? Ja mä en sais opettajana sanoa näin, mutta se, minkä sä teit tunnilla, oli periaatteessa ihan oikein. Siinä on siellä ja mie aikuisena. Mut kuka toi kolmas? Mun te tullut perun nätti nainen tosta Erikasta. Kyllä, oon huomannut. Kaunistuu päivä päivältä. Ei kuka? Kuuveli! Paitit sorku, että mun rahat yksinään riitä esimerkiksi vuokraan. Hiljaa! Älä riitä! En mä riitele, me riidellään! Älä huuda! En mä huuda! Se on vaan rahaa. En mä tunne itteni mitenkään rikolliseksi. Mä oon niinku Robin Hood. Ryöstä rikkaan ja vien ne köyhät. Pidät rahat itse, Toni. Kyllä se varas on teistä. Hei! Mä avasin vaan ovet. Siis se on ihan turha miettiä, että mitä kenestäkin on tullut. Nimittäin luokkakokoukset, ne menee aina ihan samalla tavalla. Meidän joukos on vasikka joku veljelle Melisin kanssa. Sä et ansaitse tuommoista roton elämää. Ai ei, apua. Piileskelyä varomista. Tiedätkö, millaista se on? Tässä teillä on tuolla kassissa. Vaaleanpunainen elefantti. Ollaan vankilassa Venäjällä. Mitä tässä jätesäkissä on? Missä jätesäkissä? Mitä tässä on? Älä avaa sitä! Helvetti! Kuule mun huuto hiljainen. Se on mun luonne! Se on ihan paska luonne! Mitä sä olis tehnyt mun asemassa? Huuto hiljainen. Olen vankin lapsuus muistojen. Apu on paskaa! Kyllä sä mut tunnet, mä puhun koskaan paskaa! Milloin mä oon sulle valehdellut? Anna anteeksi, heikko luonteeni. Tahdon aina. Mie ostin sille suklaata. Se on tämmöses tyhmäs sydänlaatikossa.